No niin, näkyykö kuulutaan? Sieltä tuli erityis. Tervetuloa asiantuntija dosentti Backman lähetyksi. Onks se tota, onks se nyt, mun pitää ihan tälle rehellisesti kysyä, että onks se nyt dosentti vai desantti? Niin. Ja Zetallahan se on. Kyllä se on dosentti, kuuluuko tää okay. Kuuluu, hyvin kuuluu. Mä laitan vähän lisää. Ihan pikku viiveellä muuten. Okei, hyvä. Aha, okei. Mitä sille Z-uutisille tapahtui, mua kiinnostaa? Me monta viikkoa jaettiin täällä uutisia ja sitten se vaan meni pois. Siinä oli joku, joku isompi hyökkäys ilmeisesti, että sit oli erittäin vaikea saada takaisin, mutta nyt se on avattu, se on uudessa osoitteessa nyt, että se on me ei edes saatu sitä vanhaa osoitetta toimimaan, että se on znews.press osoitteessa. Znews.press, nyt on käytävä heti katsoa. Znews.press. Ei toimi. Ei toimi. Pojat oli toimistolla nopeampia kuin mä arvoin. Ei toimi. Onko se Z-news? Joo, Z-news. Nyt toimii. Hyvä. Joo. Ai, mutta nyt olette sitten jotenkin sit hoitanut tuonne, että ei nyt saa kaadettua niin helposti. No siis me ei edes tiedetä, mikä siinä oli, koska siinä oli sitä vanhaa osoitetta ei saatu ollenkaan toimimaan. Sitten siinä oli paljon erilaista häirintää, että sitä yritettiin varmaan 10 eri menetelmällä yritettiin sammuttaa se sivusto. Ja tosiaan se vanha osoite, niin me ei saatu sitä ollenkaan toimimaan enää. Että. Ketkä on me? Pakko kysyä, onko sulla joku tämmöinen taustatiimi? No kyllähän meillä on toimitus totta kai. Okei. Okay, toimitus ja sitten meillä on siis IT-osasto, joka pitää sitä sivustoa niin kuin yllä totta kai. Okei, okay, onko nämä ihan niin kuin päivätöissä olevia henkilöitä? No en mä nyt tässä ala sen tarkemmin nyt selostaa näitä asioita. Joo, että. Mä ajattelin vaan niin läpi. Ootko sä Tapsa itse muuta päivätöissä? Joo, todellakin on päivätöissä. Ai ja okei, okay. No niin. Onko sä muuten missä sä oot päivätöissä? Sitä mä valitettavasti voi kertoa. Säkään et voi kertoa. Okay. No niin, mä en voi kertoa, sä et voi kertoa. Mä voin sanoa sen verran, että mä en ole niin kuin mediassa. Että mun niin kuin työpaikka ei ole tavallaan läpinäkyvyyden kannalta merkittävä, mutta silleen... Mä ihan vaan niinku rahoituksen kannalta tiedustelin, että jos pitää IT-tiimiä ja useita toimittajia, ja mä en hirveästi nähnyt mainoksia tuosta ja nettisivuilla, niin mä oon vaan sille kiinnostaa, että miten tämä niinku homma pyörii. Että mainoksia, siinähän on mainoksia joka jutussa, jos avaat minkä tahansa jutun, niin siinähän on niinku 5 mainosta per juttu. Okei. Okay. No, okay. Upotettu. Siinä tapauksessa sinä meikäläisen mukaan. Katsotaan vähän miltä näyttää sivustossa. Avaa sitten joku juttu. Onko sulla adblocki? Mitä? Eikö mä sanoin Junnulle, että tuossa selain, jos onko se nää adblocki, kun tuolla olisi nää mainos. Mutta mitkä oli suosituimmat artikkelit tuolla Zeta-uutisissa? Ootas hetki, siinä oli, niin mehän nyt vasta aloitettiin se, että se ei ole vielä hirveän pitkään ollut, mutta ootas nyt sekunti, mä pikkasen ootas, mutta täytyykö mun avata se nyt sen takia, että mä kelaan sen. Se oli jännä, että siinä oli toi, mikä siinä nyt oli, joka kiinnosti, ootas ihan hetki. Joo, me yritetään kanssa niinku pohtia, että oliko tuolla verkkosivuhäirinnällä jotain niinku tiettyä ajankohtaa tai jotain, niinku me yritetään vaan tässä niinku miettiä. Joo, siinä oli mä avasin tämän, niin otas mä sanon, mikä se oli. No tämä kiinnosti tietysti aika paljon tämä, että Saksa takavarikoi venäläisiltä autot, läppärit, puhelimet ja kengät. Tämä oli mielenkiintoista. Miten ne takavarikoi oikein? No sä voit lukea tämän jutun. Täällä oli kaksikin juttua tästä, että Saksan tulli on tehnyt linjauksen, että ne voi takavarikoida autot,
no, tavallaan niin kuin luksustuotteet, joiden arvo on enemmän kuin tietty määrä, tietty summa, niin ne voi takavarikoida ne. Eli se koskee siis sellaisia henkilöitä, jotka palaa, jotka asuu vakituisesti Saksassa, mutta joilla on Venäjän kansalaisuus ja jotka ajaa siinä autolla, joka on Venäjän rekisterissä, niin ne voi ottaa ne autot haltuun, tai ottaakin ne haltuun. Että. Niin, mutta siis venäläisen, niin kun, jolla Venäjän kansalaisuus asuu Saksassa, niin ne saa kuitenkin ajaa muilla kuin venäläisvalmisteisilla tai Venäjältä tuoduilla ajoneuvoilla, vai? Kuitenkaan nyt ei niin kuin venäläisiltä henkilöitä Saksasta niin ei ryöstä niin kuin kaikkia kenkiä jalasta ja autoja pihasta. Että nämä on vaan, niin kuin, eli tämä on niin kuin pakote takavarikkoa, eikä totta? Joo, siis se on niin kuin pakotelainsäädännön tulkinta. Pakotelainsäädännön tulkinta ja se koskee tota niin, Venäjän kansalaisten, vakituisesti Saksassa asuvien Venäjän kansalaisten omaisuutta. Eli se on tietysti kyllä aika kova tulkinta, koska jos ajattelee, että Suomessa vakituisesti asuvilta Venäjän kansalaisilta alettaisiin viedä autot ja läppärit ja puhelimet ja kengät jalasta ja tuota, takki päältä ja niin poispäin, niin kyllähän se on aika... Mutta ota, mä sanoin, mikä se oli se suosittu, kun mä nyt muista sitä. Joo. Toi oli aika suosittu, oli tämä Suomi tilasi Donbassista yli 100 sähköveturia palvelleet 50 vuotta, eli nämä SR1-sähköveturit, jotka on edelleen käytössä, niin nämähän on siis tehty Donbassissa, ja siis VR:llä Suomessa. Ne on tehty Donbassissa, ja nämä on siis 50 vuotta ollut niin kuin raiteilla, että on ihan uskomaton juttu. Että toi kiinnostaa. Joo, tämä oli se, mikä oli mun mielestä suosituin, oli tämä, ikävä kyllä tämä vissiin ei nyt näyttää, että mä en pystyks mä sinne jakamaan tätä, en vissiin pysty. Sano, mikä artikkeli se on, niin me avataan ChatNews-sivustolta. Joo, ChatNews.press on tämä Viro karkottaa vuosikymmeniä maasta asuneita venäläisiä eläkeläisiä. Joo, tässä. Mitä? Kato, ja siellä on itse Kostinen paikalla. Joo. Eikö Kosti Heiskanen, siis Kostinen. Kostinen. Joo, Kosti Heiskanen on meidän tiimissä mukana. Kosti on erittäin hyvä tyyppi. Ja todella tämä juttu, niin ai niin, mä en näkään sitä tässä, koska mulla on tämä, otas mä sanon, tämä kiinnosti eniten, koska tässä oli niin kuin esimerkiksi tämä Zoja, tämä eläkeläisnainen, niin tämähän on asunut koko ikänsä Virossa, asunut pysyvästi Virossa, mutta sen lainsäädännön takia, mikä niillä oli, niin siellähän on paljon siis venäläisiä, joilla ei ole Viron kansalaisuutta, mutta ne on kuitenkin asunut esimerkiksi 40 vuotta, 50 vuotta ja tehnyt duunia siellä. Ja sitten tämä Zoja, niin kun se oli Pietarissa käymässä viikonloppuna ihan tuollaisella päivän matkalla, parin päivän matkalla, niin sille soitettiin ja sanottiin, että sä et pääse enää takaisin. No mutta miksi ei näillä henkilöillä sitten ole ollut Viron kansalaisuutta? Mitä, että? Minkä takia näillä venäläisillä, jotka on asunut pitkään Virossa, niin miksi heillä ei sitten ole ollut tätä Viron kansalaisuutta? Miksi he ovat niin hankkinut sitä? No sen takia, kun Baltian maissa yleensäkin on satoja tuhansia niin sanottuja kansalaisuudettomia, koska se on tehty niin vaikeaksi, kalliiksi, ikäväksi, hankalaksi ja niin poispäin. Sitten se myös siellähän voi niin kuin elää ihan täysin laillisesti asua, ja nämä ihmiset on tehnytkin niin, että ne asuu siellä elää siellä ilman, että niillä on sitä Viron kansalaisuutta esimerkiksi. Ja muun muassa tämä oli kova juttu, tämä Chaulin oli tämä toinen kaveri, joka oli että sehän oli Virossa niin kuin alien ja alien, siis muukalaispassilla, mutta se oli kuitenkin siis semmoinen, nythän se jäi eläkkeelle, että se oli semmoinen 60 kaveri jo, ja sitten se vaan niin kuin haettiin työpaikalta, että se oli jossain Raksalla töissä, ja sitten yhtäkkiä poliisit tuli hakemaan ja heitti ulos maasta. Vaikka se on siis asunut koko ikänsä siellä, se on perhe vielä siellä, että näillähän on vielä perheet, asunnot. Ne on siis asunut koko ikänsä esimerkiksi Tallinnassa, 40 vuotta, niin, tehnyt duunia, maksanut veroa. Ei ne ole mitään niin kuin, jos ajatellaan, että Suomessa on joku paperiton ihminen, joka on tullut joku aika sitten tänne. Se on niin kuin ihan eri asia, että ne on jopa syntynyt Virossa. Ja sitten yhtäkkiä ne heitetään ulos maasta. Mutta täällä joka tapauksessa vastaus tähän kysymykseen, miksi tämä kiinnosti. Niin tämä oli niin poikkeuksellinen story, että tämä oli muistaakseni se, joka kiinnosti eniten. Ja katsotaan sitten vielä. No mitäs kun mä luen täältä Googlesta, että Virossa saa kansalaisuuden sillä, että on pitkäaikainen tai pysyvä oleskelulupa Virossa. Asunut Virossa vähintään 8 vuotta, joista 5 vuotta pysyvästi.
ja asuinpaikka on merkitty Viron väestörekisteriin. Niin, ja vakaat lailliset tulot, ja hakija on Viron tasavallalle lojaali. Niin jos on tämmönen henkilö, joka on 60 vuotta käynyt duunissa Virossa, niin miten tämä kuulostaa mun korvaa siltä, että siellä ei vaan jaksettu tehdä sitä jäsenyyshakemusta, tai kansallisuushakemusta? Onko tällaista mutta tuossahan oli, niin kuin itsekin mainitsit, että siinä oli tämä klausuuli, että vaaditaan, että Viron tasavallalle lojaali. No niin eikö se ole ihan kohtalainen vaatimus kuitenkin? Sehän on käytännössä, eikö se ole ihan kohtalainen vaatimus? Että sillähän niin kuin vaaditaan se, että ei täällä niin kuin tehdä mitään maanpetoksia. Ei ole, että Virohan on tämmöinen. Ensinnäkin Viro ei ole mikään Suomi, että se on jopa niin kuin Suomestakin vielä pahempaan suuntaan. Sitten tietysti Natossa on aika pitkään, että tota niin, voitte lukea tästä Leena Hietasen kirjasta Apartheid-päiväkirja, eikö siis antifasistin päiväkirja. Siinähän Leena Hietanen käsittelee tätä Viron asiaa. Siinä Leena on varsinainen asiantuntija siinä hommassa, mutta siis okei, mä ymmärrän sinä Tapsa, mitä sä tarkoitat, että sä tarkoitat, niin kuin, että eikö tämä nyt pitäisi olla niin kuin piece of cake, mutta ei se ole, koska se, mitä se lojaalisuus tarkoittaa, se tarkoittaa sitten tällaista. Eli, niin kuin, eli näiden Viron kansalaisuushakemus on hylätty sen takia, että he eivät ole olleet lojaaleja Virolle vai? Onko tämä niin kuin se, että käytännössä nyt Viro on karkottanut sellaisia henkilöitä, jotka ei ole lojaaleja Virolle, niin seko on nyt se, minkä takia näitä venäläisiä on karkottu sieltä Virosta? No nyt sä ihan vääristelet, en mä niin sanonut, vaan ilmoitettiin, että teidän niin kuin, maassaolo, siis oleskelulupa on peruttu. Ilmoitettiin näin ja heitettiin ulos maasta, ja se tehtiin ihan poliittisella päätöksellä. Niin, mutta mä en niin kuin ymmärrä, että jos tämä menee kaikkien lakien mukaan, näillä henkilöillä olisi ollut mahdollisuus näillä meriteillä hakea se Viron kansalaisuus, niin minkä takia he ei ole tehnyt sitä? Ja jos he ovat sen tehneet ja se on heiltä evätty, niin mikä on ollut silloin se syy? Koska siihen tämä nyt menee. Jos kaikki menee lain mukaan ja nämä henkilöt olisivat voineet hakea sitä kansalaisuutta, mutta he eivät sitä tehneet, niin mun mielestä tämä on aika selvä tapaus. Ei missään tapauksessa ole selvä tapaus. Ei semmoista niin kuin klausulia missään, että voidaan heittää ulos maasta, jos se ei hae Viron kansalaisuutta. Suomeenkin saa tulla Lähi-idästä niin paljon jengiä kuin haluaa ja sitten niitä ei saada heittää täältä ulos, koska niillä on nyt oikeus olla täällä pysyvästi. Joo, mutta nyt sä vertaat Lähi-idän asukkaisiin, siis venäläiset Virossa, siellä on ihmisiä, jotka on syntyneet Virossa, asuneet useita sukupolvia. No jos sä oot syntynyt Virossa, silloin sulla on automaattisesti kansalaisuus Viroon. Ei ole. Tarkistin äsken Googlesta, pitää paikkansa. Ei ole. Kyllä. Ei ole. Sen takia se perheen isäkin karkoitti sieltä, eikä hänen lapsiansa, niin hän sanoi just äsken, että isä on heitty ulos Virosta, vaikka hänellä on perhe ja lapset Virossa. Niin, no se pitäisi tarkistaa sitten, niin kun katsoi suurennuslasilla niin kun nämä kyseiset keisit, mutta kyllähän no, tämä... No mä just yritän niin kun tässä tarkistaa suurennuslasilla. No niin, tämä on vaan keksiä jotain, mutta pakko oikein tehdä. Joo, mutta joka tapauksessa se pointti oli se, että tämä oli niin kun yllättävää tällaista aikaisemmin tapahtuneet, että heitetään ihmisiä niin kun ulos maasta, vaikka ne asuu pysyvästi siellä. Siellähän ne on asunut monta, miksei niitä aikaisemmin sitten heitetty? No se on hyvä kysymys, mutta mun pointti oli vaan se, että tässä toimitaan lain mukaisesti. Että mitään lakia ei ole rikottu. Et mä en niinku tiedä, miksi tämä ylittää uutiskynnyksen. Kyllä se ylittää, koska se on tällaista mielivaltaa ja kiusantekoa. Eihän se ole mielivaltaa, josta kaikki tehdään lain mukaan. Niin, mutta siinä on sekin, että miten se tulkitaan. Mun mielestä toi, että se on lojaali Virolle. Miten sä tulkitset, mikä on lojaali ja mikä ei? Mutta kun me ei edes tarvitse mennä siihen lojaalisuuskäsitykseen. Että jos näillä henkilöillä ei ole Viron kansalaisuutta, niin silloin heidät voidaan heittää sieltä ulos Viron lakien mukaan. Me ei olla edes päästy niin, siihen, että onko se eettistä tai moraalista? Entä se, no, mutta se on lainmukaista. Niin, mutta mitä jos laki on, niin... Mutta hei, Tapsa, Tapsa sanoi sulle yhden jutun. No, anta tulla. Joo, sä puhut kuin joku natsi. Ai mä puhun niin kuin natsi vai? Joo, sä puhut niin kuin natsi. Ja sit sulla on myös natsilippi päässä. Se on hyvä, näitä voi aina heitellä silloin, jos me ei nähdä argumenteissa vähän jälkeen. Niin kuin Bodikin lähti heittää, että hän on kuullut, että mun pitäisi lähteä tähän lähetykseen. Ota mä palaan tähän natsijuttuun. Siis tässä on kyllä siis, tämä keskustelu on niin kuin isompi. Että kun nyt Tapsa laittaa tuon natsivaihteen päälle, niin siinä oli tämä, että heitetäänkin kaikki ulos Virosta. Niin tätäkin on keskusteltu, että laitetaan ne keskitysleirille ja heitetään ne kaikki ulos. Okei, missä tämmöistä keskustelua oli ja ketkä laitetaan keskitysleirille? No, mutta sähän juuri aloit puhua tästä, että pitäisikö ne kaikki heittää sieltä ulos, että sä laitat tämän natsivaihteen päällä nyt. Okei, joo, just. Niin.
Sitten voitte kertoa mulle, Tapsa, miksi sulla päässä toi F-35-lippis? Se on hyvä, Juhan, että me ollaan puhuttu 10 minuuttia, ja nyt tässä kohtaa saat mennä niin kuin henkilökohtaisuuksiin. Et mä oon yrittänyt selvittää tästä tietoa, mutta jos jengi aina sanoo, että mä menen henkilökohtaisuuksiin. Onko tämä natsi? Nyt Juhan alkaa kysymään mun vaatetuksesta kysymyksiä. Onko tämä natsi jotenkin henkilökohtainen sulla jotenkin? Ei tietenkään ole. Okei, no vitsi, leikkileikkinä, mutta siis se mitä mä haluaisin sanoa oli se, että teidän pitäisi ottaa Leena Hietanen tähän keskustelemaan tästä, että Leena on niin kuin paras asiantuntija tässä, mutta osaisiko tämmönenkin... Leena vastata näihin mun kysymyksiin tarkemmin? Ota, anna mä nyt sanoa, no, niin kuin osin loppuun. Semmoinenkin teesi on kyllä ollut, että nämä kovimmat natsit haluaisi heittää niin kuin kaikki venäläiset ulos sieltä. Tämähän on tämä, mitä me alettiin juttelemaan näistä jutuista, että ne niinku heittää yhtäkkiä venäläisiä, jotka on asunut vuosikymmeniä siellä, ne mielivaltaisella päätöksellä peruu niiden oleskelulupia. Okei, mehän tiedetään, että oleskelulupia voi nyt sitten myöntää ja perua niin kuin aika niinku joustavasti varmasti, mutta niinku aletaanko kaikkia heittää ulos sieltä ja näin poispäin, niin tästä on kysymys. Mutta mä nyt viittis No mitä jos mä mun upseerikavereitten ja NATO-kavereitten kanssa muuttaisin Venäjälle nyt? Niin onko se sitten silleen, että jos mä käyn siellä töissä, niin sitten mua ei saa heittää sieltä ulos myöskään? Niin, sulla on tosi omituinen statementti, että mä nyt ymmärrän. Siis, ai omituinen, sinä ja upseerikaverit, muutatte Venäjälle. Eli mullakin olisi niinku oikeus nyt muuttaa Venäjälle tekemään töitä, jos mua yritän jossain kohtaa siellä heittää ulos, vaikka sen jälkeen joku... Mä pidän siellä F-35-lippistä, niin sitten se on niin väärin toimittu. Joo, mutta ymmärrätkö sä, että F-35 on niin kuin, sehän niin kuin loukkaa Pariisin rauhansopimusta, että ei tuollaisia lentokoneita. Okei, voidaan mennä siihen sitten seuraavaksi. Mennään. Ootko tutustunut semmoiseen kuin Pariisin rauhansopimus koskaan? No kyllä olen, mutta en tietenkään väitä, että tunnen yksityiskohtia. Että... Niin kannattaisi tuntea, että se on kuitenkin niin kuin aika tärkeää voimassa olevaa. No mitäs, onko Venäjällä sitten... Mitä sä oot mieltä siitä, että hyökkäillään tuon naapurivaltioihin? Onko se silleen, että Suomen pitää noudattaa kaikkia sopimuksia, mutta venäläiset saa sitten rikkoa niitä? Tai silleen, että jos venäläiset ei ole allekirjoittanut sirotemiinoja kieltäviä sopimuksia, niin onko ne sitten jotenkin niinku parempi ihmisiä sen jälkeen, kun ne käyttää niitä? Mutta että sä et voi niin ajatella, että jos joku tekee jossakin jotakin, niin sitten vaikka se liity meihin mitenkään, suoranaisesti, niin sitten se tarkoittaa, että me voidaan tehdä mitä vaan jossain muualla. Eli sä oot nyt sitä mieltä, että Venäjällä saa olla omia häivepommittajia, jotka pystyy kantamaan ydinkärkiä, Jenkeillä saa olla niitä, mutta Suomella ei saa olla niitä, niinkö? Hetkinen, jos sä tarkoitat, että Pariisin rauhansopimusta, niin siinä on niin kuin yksinomaan Suomea koskevia klausuuleja, jotka kieltää muun muassa tämän F-35, koska se on niin kuin sisäisiä pommituslaitteita käyttävä pommituskäyttöön sopiva kone, se on kielletty siinä. Plus, että siinä on kielletty myös saksalaiset aseet, eli Leopard-tankit on kielletty näin poispäin. Okei, eli Suomi on itsenäinen valtio, ja Suomelta saa kieltää kaiken maailman aseiden käytön, mutta muut valtiot on vähän enemmän itsenäisiä, että ne saa sitten niinku käyttää semmoisia aseita, kun ne haluaa vai? Mutta nythän sä oot ihan lapselle, niin sä puhutko joku 15-vuotias. Okei. Okei. Eikö Suomi ole allekirjoittanut sen sopimuksen? Siis jos me puhutaan kansainvälisistä sopimuksista, niin... Mutta totta kai niissä on pointti juuri se, että niitä täytyy noudattaa, ja sitten jos halutaan niistä irtisanoutua tai jotakin, niin sitten täytyy niinku konsultoida muita. Eli meidän pitää pyytää muilta maita lupaa, että mitä me saadaan tehdä täällä. Keneltä meidän pitäisi niinku pyytää lupaa? Joo, meidän pyytää Venäjältä lupaa ennen kuin me saadaan hankkia F-35? Ota mä nyt sanon tämän loppuun tämän lauseen, niin jos me puhutaan tästä Pariisin rauhansopimuksesta, niin se on siis tietysti sodan jälkeinen sopimus, jos määritellään niinku Suomen osalta erilaisia asioita, ja se on voimassa oleva lainsäädäntö, se löytyy ihan Finlexistä, voi katsoa Pariisin rauhansopimus, siellä on muun muassa tämä ydinaseiden kielto ja niin poispäin, mutta siellä on tämä pommikoneiden kielto myös, että Suomi ei saa pitää pommikoneita, ja sitten siellä on tämä siis hyvin monenlaisia rajoitteita, se on muun muassa hävittäjärajoitteita, esimerkiksi meillä on 60 Hornetta vähän enemmän kuin 60, niin se on itse asiassa se määrä perustuu tähän Pariisin rauhansopimukseen. Ja sitten siellä on Suomen rajat määritelty Pariisin rauhansopimus, kaikkea tämmöistä. Ja sitten siellä on myös tämä muuttaminen, miten sitä muutetaan. Ja sitä muutetaan sillä tavalla, että pitää niin kuin se YK:sta pitää hakea, YK:n turvallisuusneuvostossa pitää käsitellä se asia, se lukee sen sopimuksessa. Eli tämä on niin kuin
tämä on niin kuin ne klausulit, jotka koskevat Suomea niin kuin sen sopimuksen osalta. Mutta tästä niin kuin kiistellään kyllä, että tota niin, tässä on muun muassa olemassa niin kuin teesi siitä, että Suomi on osittain irtisanoutunut näistä tota, niin kuin sotilaallisista rajoitteista, mutta tota, siitäkin on niin kuin ongelma se, että miten Suomi on niistä irtisanoutunut, niin miksi Suomi osasta on ja osaa noudattaa. Että tämä on niin kuin isompi ongelma, tämä Pariisin rauhansopimus. Mutta kyllä tietysti sopimukset on tehty niin kuin noudatettavaksi, että tämä on niin kuin ongelma. Miksi sä luulet, että Suomi on allekirjoittanut tämmöisen sopimuksen? Miksi niin kuin Suomi itsenäinen valtio halusi rajoittaa tällä tavalla omaa toimintaansa Pariisin rauhansopimuksessa? Niin, mutta sun pitäisi mennä katsomaan, että miten se on, siis Pariisin rauhansopimus, että jos sitä allekirjoitettu tämän rauhankonferenssin ja neuvottelujen tuloksena toisen maailmansodan jälkeen, ja Suomi on siinä mukana. Ja siinähän on, ne rajoitteet ei nyt itse asiassa ole niin kuin niin kuin rajuja tai jyrkkiä, mutta Suomi on joka tapauksessa tämmöisen sopimuksen allekirjoittanut, ja siinähän oli Neuvostoliiton hajotessa, niin tehtiin tämmöinen linjaus, että siitä Suomi niin kuin osittain luopui näistä sotilasartikloista. Niin, eli Neuvostoliitto käytännössä pakotti Suomen allekirjoittamaan tämän sopimuksen. Ei ole mun mielestä, niin kuin, eihän siis, eli käytännössähän tämä menee nyt sillä tavalla, että Neuvostoliitto on pakottanut sodan uhalla Suomen allekirjoittamaan tällaisen rauhansopimuksen, mikä halveeraa meidän todellista itsemääräämisoikeutta ja itsenäisyyttä. Ja sä haluat pitää niin kuin kynsiä hampain kiinni tällaiset sopimukset, mikä on muisto niin kuin meidän valtion sortajoista. Eihän minkälainen itsenäinen valtio saa hankkia sellaisia lentokoneita, mitä huvittaa. Vielä varsinkin, kun viereisessä valtiossa toimitaan just näin. Niin kuin se kysymys on siinä, että minkä takia meidän pitäisi kunnioittaa tällaista sopimusta, mikä on aseella uhaten meidän käsketty allekirjoittaa. Eihän se ole mikään pitävä sopimus. Se on pakotettu meille. No en mä nyt ihan usko tosta, että sitä aseella on uhaten. No kyllä se on juurikin näin. Rauhasopimus allekirjoitettiin sen takia, että sota loppuu. Eli vaihtoehtona olisi ollut se, että meidät olisi jyrätty tästä näin. Niin minkä takia meidän pitäisi kunnioittaa tollaista? Se on vähän sama kuin sä sanoisit. Ei se ihan niin ollut, mutta tota. No kyllä se vähän just niin kuin niin oli. Niin, mutta sua nyt ilmeisesti ei sitten Suomen rajatkaan kiinnosta. Vai kiinnostaako sua Suomen rajat? Mitä sä niin kuin tästä. Mikä kysymys tämä nyt on? Millä tavalla sä vedät johtopäätöksen, että mua ei kiinnosta Suomen rajat? No kun sä kiistät tämän Pariisin rauhansopimuksen, niin siinähän on Suomen rajatkin määritelty. Että. Niin kyllä, pitää paikkansa. Niin. No, meiltähän ryöstettiin alueet, mutta mulle riittää se, että nämä henkilöt, ketkä on ajettu sieltä omista kodeistaan tuon Venäjän tai sen aikaisen Neuvostoliiton toimista pois, he on sanonut, että pitäkää tunkkinsa. Hekään ei halua niitä alueita takaisin, että miksi mä niitä haluaisin? Ja sitä paitsi, mitä me tehtäisiin sille väestölle, mikä vaikka Karjalassa asuu tällä hetkellä? Niin mitäs Karjalaa sä nyt tarkoitat? Suomesta pois Venäjään tai silloiseen Neuvostoliittoon liittyjä alueita. Mutta hei, Tapsa, mä näytän sulle ihan hyvä jutu, joka. Voitteko te ottaa siihen näyttöön tältä samalta? Sieltä uutisista tämä tämmöinen juttu, kun Karjala lahjoittaa erikoisoperaation veteraaneille maata. Mikä? Oho, Karjala lahjoittaa erikoisoperaation veteraaneille maata. Saatteko te sen näkyviin? Joo, Venäjä. No siinähän lahjoittaa, se on Venäjä alue. Laita mun, joo, oota. Mitä siinä lukii? Maata. Karjala lahjoittaa tossa. Nyt löytyy. Karjala lahjoittaa erikoisoperaation veteraaneille. Eli mä luen teille, Karjalan tasavallan parlamentti hyväksyy 13.7. lain tonttimaan lahjoittamisesta erikoisoperaation veteraaneille ja heidän perheilleen. Nyt hyväksytty lain mukaan tonttimaahan ovat oikeutettuja erikoisoperaation osallistumisesta Venäjän sankarin kunniamerkillä tai muulla valtiollisella kunniamerkillä palkitut sekä hänen perheestä mainoksia, tai jatkuu täällä. Kunniavelkamme, täällä on tämmöinen sitaatti, kunniavelkamme edellyttää, että teemme kaikkemme osoittaaksemme suurimman mahdollisimman huomion erikoisoperaation osallistuville ja heidän perheilleen. Sitä varten meidän on käytettävä kaikkia meille mahdollisia oikeudellisia mekanismeja. Tonttimaan lahjoittaminen täällä heidän kotonaan, missä heitä odotetaan, on paitsi tasavallan tuen osoitus omille sotilaille, myös kunnianosoitus ja kiitollisuuden ilmaus siitä, että sotilaamme riskeeraamalla henkeä puolustavat maatamme, sanoi Karjala tasavallan parlamentin puhemies. Elisa Sandalovic. No niin, näin. Niin, mikä tässä nyt on se pointti?
Niin, että jos mä olisin puolustanut Suomea Venäjän hyökkäykseltä vastaan ja ansioitunut rintamalta, niin kyllä mäkin toivoisin, että mullekin lähetetään Suomessa muuten. Ja voi olla, että näin tapahtuu tai ei tapahdu, mutta ei tää on niinku... Niin. Mikä? Niin mitä sä nyt höpisit, joku Suomen Venäjä? Niin, että jos Venäjä hyökkää tänne ja mun täytyy puolustaa tota mun isänmaata venäläisiä vastaan, niin kyllä mäkin toivon, että mun valtio lähettää mulle tontti, että mä en niinku ymmärrä, niin, mikä tässä oli pointti. Tää on Venäjän niinku oma sisäpoliittinen asia, ja jos mun valtio, tai jos mä puolustaisin meidän valtiota sodassa, niin toivoisin, että oma valtio toimii samalla tavalla. No mutta mene sinä Ukrainaan puolustamaan. Miksi ei Ukraina on mun kotimaa? Miksi mun pitäisi mennä sinne puolustamaan? Mä puolustan Suomea. No, miksi siellä sitten on näitä suomalaisia vapaaehtoisia? En minä tiedä, se on heidän oma vapaa päätöksensä. En mä pysty siihen sanoa mitä. Ehkä heillä on sukulaisia Ukrainassa. En mä tiedä. No ei varmaan ole. Sä voit varmaan sitten niin osoittaa, että heidän motiivissa kerran sä tiedät heitä itseään paremmin. Mä en osaa kommentoida siihen mitään. Nämä on yksittäisiä ihmisiä. Niin, mutta kyllähän ne nimenomaan väittää puolustamassa Suomea siellä. Että... Ai ne väittää sellaista. Joo. Onko sulla joku lausunto esittää tästä? Halla-aho hankki sen ammuksen, johon se kirjoitti, että Suomen vapauden puolesta ja niillä pommitetaan siis niin kuin Venäjää, eli ilmeisesti ainakin Halla-aho kokee sitten, että siellä ei niin kuin Suomikin ole jotenkin. No se on sitten Halla-ahon kokemus, mutta itselläni ei ole tämmöinen kokemus. No niin, no onneksi olkoon. No niin. Mutta miten viime lähetyksessä me puhuttiin Tapsan kanssa, kun nyt tämä rasismikeskustelu on ollut paljon täällä Suomessa, yllä on ollut jo mielenosoituksiakin tällä viikolla, niin siis meillä tuli mieleen tämä niinku tekopyhyys, niinku Venäjän, mulla siis tulee ainakin mieleen tämä Venäjän, niinku Suomessa asuvien venäläisten kohtaamat rasismit, niin mun piti Tapsalle vähän antaa jotain esimerkkejä, mutta musta sillä hetkellä, mikä mun tuli mieleen, oli se X-Factorin, vai mikä se laulukilpailun Venäjän kansalaisuuden perusteella se podcasti ulos, mutta ne joutuivat kyllä vastuuseen siitä, mutta onko sulla itsellä mitä muita tällaisia, onko sulla mielessä mitään, mitä Suomessa asuvat venäläiset olisivat kokenut rasismia täällä viime aikoina täällä Suomessa? Kyllä on, että siitä on aika paljonkin keskustelua, mutta siinä on ollut noin hyvin epäselviä tapauksia, koska nämä keisit on niinku semmoisia, että kun Suomessa ei oikein niin kuin ymmärretä, että tavallaan tämä Itä-Ukrainahan on niin kuin Venäjää, siis siinä mielessä, että siellä puhutaan Venäjää ja se on ihan täysin niin kuin venäläistä aluetta. Niin, kuin niin paitsi, että se kuuluu Ukrainan rajojen puolelle, eli se on niin kuin Ukrainan aluetta. Ei se siellä voi olla Venäjää puhuvia ihmisiä, siellä voi olla Venäjän mielisiä ihmisiä, mutta se on Ukrainan aluetta. Niin no, sä voit ajatella noin, mutta niin. Ihan niin kuin meillä on vaikka Vaasassa, monet ihmiset puhuu ruotsia, mutta se kuuluu Suomen rajojen sisäpuolelle, se on Suomen alue. Oot sitä mieltä, että Vaasan pitäisi kuulua Ruotsiin? No mutta ethän sä nyt noin voi... No kyllä, tämä on just tismalleen sama tilanne. Esimerkiksi jos meet kauppaa joilla alueella etelä, tai tuolla niin Pohjanmaalla, niin siellä voi olla... Vai pitäisikö se olla niin kuin Ahvenanmaa? Täysin sama tilanne. Mutta hei, sun täytyy nyt Tapsa ottaa ne tiisisti, että mitä sulla on siinä NASA-kupissa, hei? Se on hyvä, että sä menet jatkuvasti tämmöisiin argumentteihin, millä ei ole mitään tekemistä tämän, niin kuin meidän väittelyn kanssa. Mutta jos sä haluat tietää, mitä mulla on NASA-kupissa, niin mulla on täällä vettä, mitä mä otin äsken Junnun kraanista. Junnulla on filtteröintilaite hanhaidessa, jos haluat senkin vielä. Ota ne tiisisti, mutta kun tää keskustelu... Okei, mä otan ihmisistä selvä. Joo, mutta mennään tähän, kun mä nyt yritän vastata tähän kysymykseen. Okei, mä tarkoitan niin sitä niin tällä niin sekannuksella. Mä tarkoitan sitä, että oli esimerkiksi tämmöinen tilanne, että Tampereella venäläisessä ravintolassa tuli joku tämmöinen selkkaustilanne, joku asiakas alkoi rähjäämään venäläisen ravintolan omistajille just tästä niin Venäjän toiminnasta ja näin. Ja sitten jotenkin se paljastui, että itse asiassa nämä venäläisen ravintolan omistajat olivat Ukrainan kansalaisia, että olikin ukrainalaisia. Aivan. Ja sit siinä oli niinku kauhean selvittely, että kuka niinku on kuka ja miksi teillä on venäläinen ravintola ja puhutteko te Venäjää ja mitäkin. Okei. Sitten oli toinen keisi, oli tämmöinen, että jossain Ostarissa oli joku tyttö puhunut Venäjää, se oli joku siis lapsi tai nuori tyttö ja sitten siinä oli tullut kans joku tämmöinen selkkaustilanne. Ja sitten oli itse asiassa käynyt ilme, että tämä olikin niin kuin ukrainalainen tämä tyttö, joka puhuu venäjää. Mutta sitten jos me lähdetään niin kuin vähän syvemmälle, niin näyttää niin kuin niin... Niin näähän on nyt yksittäistapauksia, missä joku yksittäinen henkilö on toiminut väärin. Ja mä oon todellakin tuominut kaikkea. Että jos joku käyttäytyy rasistisesti täällä venäläisiä kohtaan, niin se on mun mielestä tuomittavaa. Mutta se, mitä mä kysyin Slimmiltäkin, oli, että kun esimerkiksi Ano sanoi, että perussuomalaiset on rasistisia,
niin kuin puolueena rasistia venäläisiä kohtaan, tai meidän hallitus niin kuin toimii rasisti venäläisiä kohtaan, niin, se kysymys oli se, että missä niin kuin täällä toimitaan järjestelmällisesti Suomen valtiossa venäläisiä kohtaan tällä hetkellä. Niin se on se mun kysymys. Mä oon tuominnut todellakin nämä yksittäiset tapaukset, missä joku henkilö toimii tälleen typerästi. Joo, ei, mutta siis ne, kyllä näitä on niin kuin useita tapauksia, eli tämmöisiä, mutta sitten se jotenkin meni siihen. Okei, mutta siis jos sä puhut Suomen valtiosta, että miten niin kuin, no mun mielestä niin kuin Halla-ahon lausunnothan on niin kuin selviä. Niin, mutta ne on Halla-ahon lausuntoja. Nyt mä kysyn, että mitä ihan teknisesti täällä, miten meidän niin kuin hallitus toimii rasistisesti venäläisiä kohtaan, koska tämmöistä mä en ole itse nähnyt mitään esimerkkejä. Olen kyllä nähnyt sen, että Halla-aho puhuu venäläisten ampumisesta. Se on Halla-ahon oma mielipide, mutta se ei liity Suomen valtioon millään tavalla. Suomen valtio ei missään linjannut. Se on Halla-ahon, eli sä oot sitä mieltä, että täällä ei saa olla kansalaisilla yksittäisiä mielipiteitä, vaan täällä valtio sanelee ja kaikki tekee juuri. Niin, jos me siteerataan näitä Halla-ahon lausuntoja, niin täällä on mun mielestä tämmöinen, että olemme yksimielisiä siitä. Halla-ahon lausunto ei ole yhtä kuin Suomen laki. Minä kysyn nyt, että missä Suomen laki syrjii venäläisiä tällä hetkellä. Mutta ei se kuitenkin edusta Suomen niin kuin päättämistä. Tässä on kuitenkin puhemies. No missä on se konkreettinen, mikä on seurannut näistä Halla-ahon puheista? Missä ne on ne esimerkit nyt? Niin siis ensinnäkin Halla-aho on ollut ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja, että se on sen lausunnot on tietysti niin kuin ulkopolitiikkaa. Että okei, mutta kerrot, missä se ilmenee käytännössä, että venäläisiä syrjitään täällä meidän hallituksen toimesta? No kyllähän se, okei, jos multa kysyt, niin Halla-aho on sanonut, että venäläisten tappaminen on oikeutettu ja välttämätöntä. Joo, mutta onko tämä niin kuin jotenkin realisoitunut Suomen valtiossa, tämä Halla-ahon harkitsematon lausunto? Onko se realisoitunut Suomen valtio? Se on realisoitunut sillä tavalla, että se on Suomen valtion virallista politiikkaa ja Suomi lähettää sinne aseita. Eli tosiasiassa Suomessa olevia venäläisiä ei syrjitä. Se on kansainvälisen oikeuden vastaista. Eli tällä hetkellä, kun Anna Turtiainen ja esimerkiksi sinä myös tätä näkemystä puolustat tässä vahvasti, että Suomessa syrjitään venäläisiä, niin yhtä ainutta esimerkkiä, missä Suomi järjestelmällisesti syrjisi venäläisiä, ei löydy. Vaan meillä löytyy yksittäisten Suomen kansalaisten harkitsemattomia tapauksia. Ja sitten täällä sanotaan, että Suomen hallitus ja Suomen eduskunta syrjii venäläisiä. On sekin syrjintä. En mä kyllä nyt sanonut, että Suomessa järjestelmällisesti syrjitään venäläisiä. No niin, eli silloin tämä on yksittäisten henkilöiden ajattelemattomuutta. Joo, mutta miten sä Tapsa, kun mä aloitan sanoa jotain, mä sanon 5 sanaa, niin sä heti No, anna tulla. Niin, että voisit vähän niin kuin, että jos sä vaikka puhut niin kuin 10 lausetta, niin mä en keskeytä sua, ja sitten mä puhun 10 lausetta, ja sä et keskeytä mua, niin silleen niin kuin päästään eteenpäin. Mutta siis millä tavalla, okei, mun mielestä hirveän iso ongelma on se, että Suomen lehdistö on erittäin Venäjän vastainen, niin siellä on erittäin niin kuin loukkaavia ja törkeitä väitteitä. Niin, Suomessa on lehdistövapaus. Mitä? Et Suomessa on lehdistövapaus, eli täällä niinku lehdet saa päättää, mitä niin, ne kirjoittaa. Jos ne rikkoo Suomen lakia, niin sitten ne joutuu vastuuseen. Eikö sovittu, että mä niin kuin ensin... Niin, mä keskeytän sut silloin, kun sä sanot jotain väärää informaatiota, että tämä keskustelu pysyy järkevänä. Sä keskeytät, niin kun mä sanon 5 sanaa, 5 sanaa, niin sä keskeytät heti, eihän tuossa ole mitään järkeä. No sit katsii miettiä, että pitäisikö sanoa joku fakta-asia 5 sanaa. Ei, et sä voi sanoa, että tuo on ultimaattinen totuus. Kato, sen takia anna se mennä loppuun asti, sit sä voit korjata kaikki asiat sun omalla puheenvuorolla. Niin kuin oikein presidenttidebatti. Selvä homma. Ei, kun mä just sanon, että jos mä puhun 10 lausetta, niin totta Tapsa puhuu 10 lausetta, tai joku muu puhuu, että tämä on se hyvä. Mutta jos mennään tähän, että se on itse asiassa mielenkiintoista se, että Suomessahan niin kuin jos me puhutaan, että okei, tämä hallitushan on toimintakyvytön, niin ei se ole tehnyt vielä mitään. Ei se ole aloittanut toimintaansa kunnolla, että se on niin kuin eri asia, mutta jos me puhutaan edellisistä, niin Marinin hallitus, okei, sitten mennään taaksepäin, niin meillä on mielenkiintoista tämä, että meidän niin kuin politiikka, valtion politiikka, virallinen politiikka venäläisten suhteen on aina ollut itse asiassa erittäin mielenkiintoista, että meillä tavallaan niin kuin ei ole noterattu venäläisiä, vaan on aina puhuttu ainoastaan niin kuin venäjän kielisistä. Eli suomen venäjän kieliset tätä. Eli tämä on ollut niin kuin se valtion politiikka, että siinä tavallaan tämä ei ole oikeastaan noterattu ollenkaan venäläisiä. Painakaa sitä laikina. Niin. Ja tämä on mun mielestä hirveän mielenkiintoista. Mutta että tämä on rasismia. Mitä? Sanoisit, että tämä on rasismia, että me puhutaan venäjän kielisistä eikä kaksoiskansalaisista.
En mä niin sanonut, että me puhutaan venäjänkielisistä eikä kaksoiskansalaisista, vaan mä sanon, että me, niin kuin Suomen virallisessa politiikassa ei ole puhuttu venäläisistä, vaan siellä on puhuttu lähinnä, käytetään termiä venäjän kieliset Suomesta, ja sehän kattaa niin kuin gruusialaiset ja ukrainalaiset ja oikeastaan kuka tahansa, vaikka mä itse en puhu venäjää, niin mäkin varmaan kuulun siihen kategoriaan. Että tavallaan ei haluta, joka mun mielestä itse asiassa, mä oon joskus antanut sen lausunnon, että se on niin kuin itse asiassa ollut ihan fiksua politiikkaa, että ei ole niin kuin millään tavalla politisoitu venäläisiä tai nostettu niitä niin kuin mihinkään tällaiseen niin kuin poliittisen kategorian Suomessa, vaan on aina vaan puhuttu venäjänkielisesti sitä, venäjänkielisesti tätä. Niin. Mitä sitten tulee tuohon, niin kuin sä mainitsit kaksoiskansalaiset, niin sä mainitsit ne ensin, että mä en puhunut niistä mitään. Mutta niin, tämä on mielenkiintoinen, kaksoiskansalaisiin kyllä kohdistuu tällaista rasismia, että se on lähinnä Yleisradio, joka niistä kirjoittaa rasistisesti. Ja siihen mä niin huomauttaisin, että kaksoiskansalaisuuttahan ei ole olemassa minään tällaisena oikeudellisena kategoriana, että Suomessa itse asiassa hirveän monella semmoisella Venäjän kansalaisella, jolla on myös Suomen kansalaisuus, niin itse asiassa on myös muita kansalaisuuksia. Eli tämmöinen kombinaatio, että ihminen on esimerkiksi joskus lähtenyt Neuvostoliitosta ja se on mennyt vaikka Amerikkaan, se on asunut USAssa muutaman vuoden, se on saanut USAn kansalaisuuden, sitten se onkin muuttanut takaisin Venäjälle, se on saanut Venäjän kansalaisuuden, mutta sitten se on päättänytkin tulla Suomeen esimerkiksi perhesyistä, sitten silloinkin Suomen passi, Venäjän passi. Kärryltä, kun tämä aiheet menee niin nopeasti, voidaanko pitää nämä lyhyempinä, että mä pääsen niinku suoraan vastaamaan yhteen aiheeseen. Mä otan nyt kellon tänne, minuutin aina saa kumpikin tässä puhua. No niin, nyt lähtee tässä tulee nyt informaatiota vaan uudesta aiheesta seuraavaan. Pyytäisin, että pysytään yhdessä aiheessa, niin voidaan ratkoa näitä selkeämmin. Ja nyt mä haluaisin kysyä, sä nostit vaikka, että Yleisradio on kirjoitellut rasistisesti venäläisiä kohtaa, tai siellä on niinku syrjitty. Niin antaisitte tästä jotain esimerkkiä? Onko puheenvuoro? No siis varmaan joka päivä, mutta siis tämä... Niin, mutta aina joku esimerkki kerran, näin on tapahtunut. No mä just olin sanomassa, että kaksoiskansalaisista ei saisi kirjoiteta rasistisesti. No mitä heistä on kirjoitettu rasistisesti? Yleensä se, että kirjoitetaan kaksoiskansalaisista, niin se on mun mielestä... No mistä pitäisi kirjoittaa niin, sen sijaan? Rasistista, koska tämmöinen kategoria on ihan keinotekoinen. Mutta jos jollain henkilöllä on kaksi kansalaisuutta, niin eikö hänestä saisi sanoa silloin, että hän on kaksoiskansalainen? Tai että hänellä on kaksi ei semmoista, niin, mutta jos hänellä on kolme passia, eihän hän ole silloin kolmoiskansalainen. Silloin hän on useamman. Mä en niin kuin onko kaksoiskansalaisuus sun mielestä rasistinen termi? No jos sitä käytetään sillä tavalla, kun esimerkiksi Yle käyttää sitä. No miten se Yle käyttää kirjoittaa leimaavasti ja halvettavasti kaksoiskansalaisista. Anna vaikka tosiasiassa näistä ihmisistä. No kattokaa mitä tahansa, tekää no, haku. Anna yksi kerran mikä tahansa on esimerkki. Anna nyt yksi esimerkki, Herran Jumala. Missä Yle kertoo rasistisesti kaksoiskansalaisista. Juuri mä sanoin, että mene sinne googlaa sieltä Yle kaksoiskansalaisista. No googlaa ne Yle kaksoiskansalaisista. Oliko mitäs muuta te haluatte keskustella? Et mä mennään asia kerrallaan. Kato, kun mun pitää mä oon päättänyt nyt, että hoidetaan silleen tämä homma, että me perusteellisesti käydään näitä väitteitä läpi, niin kaikki katsojat näkee, että onko näillä totuuspohjaa vai ei. Se, että toinen molottaa ensin 10 minuuttia putkeen soopaa, ja toinen saa selottaa omat jutut, mutta tämä ei päädy mihinkään tämä keskustelu. Ethän sä anna mun vastastelista mihinkään, sä taas alat uhoamaan kuukkusta. Pitää kunnioittaa vieraita, erityisvieraita. Onko tässä nyt? Sitten onko se Tapsa siis, voit sä kertoa, kuinka vanha sä oot? Saisi mä kysyä tämmöistä. Mä oon 26-vuotias. Ahaa, no mä luulen, että sä oot 16. Että okei, selvä juttu. Sä oot nyt tässä lähetyksessä, kaksi kertaa kommentoinut mun ikää. Sen lisäksi sä oot kommentoinut mun hattua, mun mukin sisältöä. Mä en oo puhunut niinku teikäläistä mitään. Mä ainoastaan haluan saanut sun väitteitä. Mut se on hieno tietää, että nää venäjämieliset on tällä tasolla, että ei niinku oo mitään oikeastaan vastusta tässä väittelyssä. Että kun mennään henkilökohtaisuuksiin, kun puhelin oikeastaan 10 minuuttia. Natsikorttikin on heitetty. Yksi kysyy, että minkä takia toi Israelin lippu on lattialla? No se on hyvä kanssa kysyä sit Israelin lipusta. No miksi sä Lappi on Israelin? Ajattelin, meillä on mitään hätää, kun tää on tasolla. Mikä kaksoiskansalaisuus? Tässä on Googlessa, kato. Tässä on oma kategoria kaksoiskansalaisuus. Mitä? Mennäpä sinne. Suomessa asuvat venäläiset hyötyvät nyt melkoisesti. Tämähän on ihan tällaista, tiedätkö? Negatiivisesti kirjoitetaan, kato, olkaa kateellisiin. Hän ei mitään muita, tuossa tuli vaan eka, mikä tuli tuohon. Eikö toi ole se kategoria? Edelleen mä odotan niitä rasistisia otsikoita. Tää on se kategoria.
Mitä laittaa sen Venäjäkin siihen? Tässä on nyt Junne ja Slimmi googlannut 2 minuuttia näitä rasistisia kaksoiskansalaisia koskevia otsikoita, mitä piti löytää ihan saman tien yleensä joka puolelta. Me ollaan nyt vasta yleensä, me ollaan nyt vasta tässä. Okei. 2022 nämä on, ettei me ei olisi vielä katsottu tämän vuoden. Ihan mikä tunne. Niin, kun siinä ei varmaan ole. Nyt vaan ottaa toi. Kun se niinku ongelma, että ehkä siinä mitä mä huomasin tässä ehkä Tapsan näkökulmassa on se, että se on kaikki niinku pitää olla laki tai pitää näin. Mutta niinku, niin, mitä niitä niinku ihmisenä, mutta silleen niinku, jos miettii nyt ottaa sen lakijutun kokonaan pois tässä asiaa, katsoo ihan niinku silleen moraalisesti ja katsoo silleen ihan niinku ihmisen niinku olemus, mielipiteet eri maiden väestöä kohtaan ja muuta, niin kyllähän se tietenkin sillä tavalla, kun katsoo asioita. Niin, niin ja siinähän mä sanon useampaa kertaa, että mä tuomitsen tällaiset tapaukset, että joku heitää kilpailusta ulos hänen syntyperänsä perusteella. Nämä on kaikki yksittäisten ihmisten tekemiä moraalisesti vääriä päätöksiä. Joo, ja vaikka mediallakin on sananvapaus, joo, mutta siltikin eihän se voi muuta sitä, että ne voi kommentoida niin, negatiivisesti. Mutta mä oon sen kannalla, että ihmiset saa tehdä itse päätöksiä. Ja sen takia mä oon huolissani nytten, kun mä oon katsonut Anon videoita, jos hän on sanonut, että meidän valtio, eduskunta toimii rasistisesti. Että täällä jotenkin niinku rikotaan lakia tai sorretaan venäläisiä. Mutta kun mä en ole nähnyt tästä mitään esimerkkejä, sitä mä niinku yritin selvittää, että onko tässä siitä kyse. Ja jos se on semmoinen asia, mikä pitäisi jollain lailla nyt korjata, että ihmiset ei saa olla sitä mieltä, mitä ne huvittaa, niin siinä tapauksessa sananvapaus ja mielipiteenvapaus painaa mun vaakakupissa enemmän kuin venäläisten sitten syrjiminen tässä tilanteessa. Koska se on näiden yksilöiden tekemä oma päätös, mikä varmasti kostautuu heille, jos se on niinku haitallinen. Niin, ja itse tuomitsen tämmöisen syrjinnän, mitä yksittäiset henkilöt tekee, mutta valtiotasolla tätä syrjintää ei tapahdu. Eikä oikeastaan lehdistötasollakaan, kun nostit tämän kaksoiskansalaisuusesimerkkiä ja me käytiin näitä läpi, niin sieltäkään ei oikeastaan löytynyt siihen liittyen esimerkkejä. Niin mun mielestä tämä tilanne ei ole ollenkaan niin vakava kuin mitä vaikka siinä ja Aino Turtiainen sanotte. Ja nyt me ollaan tässä live-lähetyksessä väittelyaikana käyty tämä asia läpi, niin mä nyt kysyn, että onko vielä jotain esimerkkejä, mitä voitaisiin tässä tutkia? Niin, en mä tiedä, se on ihan up to you, että tehän olette mut kutsunut tänne. Että niin, eli nyt lopputulos oli se, että ei täällä ole mitään rasismia tai syrjintää venäläisiä kohtaan. No en mä nyt niin sano, sä teet ihmeellisiä tulkintoja, sä sanot koko ajan jotain käsittämättä. No mä pyydän, että jos täällä kerran on, niin esitä sitten niitä. Jotain muuta kuin yksittäisten henkilöiden tekemiä päätöksiä tai juttuja, koska ne me ollaan tuomittu täällä jo. Nyt puhutaan siitä, että Ano Turtiainen sanoi, että eduskunnassa ollaan rasistisia venäläisiä kohtaan. Nyt selvitetään vaikka sitä asiaa. No mutta eikö ne Halla-ahon kommentti tuo sun mielestä? Niin, niin mutta koska Halla-aho on yksittäinen henkilö siitä huolimatta. Et sä voi ajatella, et sä voi sanoa tolleen. Sehän on, no, mut jos sehän on puhemies. Jos se on se pääministeristä seuraa. Niin, mutta jos Halla-aho pölöttää tuolla tai mitä sattuu, mitä syöki suuhun tuo, ja niillä ei ole mitään laivoimaa niillä puheilla, mitään käytännössä ei tapahdu. Okei, eli joku alkaa puhua jostain pedofiilifantasioista tuolla, ja sitten se on vaan hyväksyttävää, että kun ei ole laki, ei kiellä sitä, että voi pitää puhua tuollaisia. No siinä tapauksessa voit ajatella, että mikä on tämmöisen henkilön seuraus, jos hän aletaan puhua tällä tavalla. Mitä hänelle yhteiskunnassa käy siinä tilanteessa? No se riippuu, miten rasistinen yhteiskunta on Venäjällä. Siinä kohtaa, jos Halla alkaa ehdottaa kiihottamista kansanryhmää vastaan, siihen meillä on olemassa laki, jolla hänet voidaan tuomita. Mutta selvästikään tämä ei ole täyttänyt niitä kriteereitä vielä. Koska Halla-aho ei ole itse puhunut mistä, että nyt kaikki suomalaiset menkää ampumaan venäläisiä. Ei hän ole mitään tällaista sanonut. Hän on sanonut, kommentoinut Ukrainan sotaa sillä, että jos Ukrainassa, Venäjä on hyökännyt Ukrainaa ja siellä kuolee venäläisiä sotilaita, niin se on iloinen asia. Niin miten se on rasistista Suomessa asuvia venäläisiä kohtaan? Se on niinku se mun kysymys. Tämäkin asia, tämä Halla-aho kommentti. No ajattele, kun sä asuisit Ruotsissa ja sit sä oot siellä, että aina viljelet sun maata, avaat telkkarin ja Ruotsin puhemies sanoi, että joo, suomalaiset on hyvä tappaa niin, kaikki. Varmasti, mutta ei ketkä nyt sotii se, että no, mutta jos Suomi olisi hyökännyt Ruotsiin ja Ruotsin tyyppi sanoisi tolleen, niin totta kai sitten se on ymmärrettävää. Mutta mä en ymmärrä, että jos Venäjä ei, on hyökännyt... Ei, Venäjä on hyökännyt tänne. Ei, niin, mutta kun Venäjä on hyökännyt Ukraina. Ei Ukraina ole Suomi. Ei olekaan. Mä tiedän vallan hyvin, mutta sillä, että ei Halla-aho kiihota nyt suomalaisia, mitä Suomessa asuvia venäläisiä kohtaan. Halla-aho on ottanut kantaa ja edelleenkin voi olla, että se ei ole ollut järkevä lausunto, mä en ole missään vaiheessa sanonut silleen. Mutta tämä ei vaikuta tämän Halla-ahon lausunto Suomessa olevia venäläisiä vastaan kohdistuvan rasismiin. Mitä jos ne tuntee turvattomuutta tuollaisen lausunnon jälkeen? No, mutta mihin se perustuu se turvattomuus? No siihen, että hulluukko niin puhemies eduskunnassa haluaa tappaa venäläisiä. Miltä tuntuu ukrainalaiset, jonne Venäjä on hyökännyt? Siellä on se todellinen turvattomuus. Ei, me puhuttu nyt siitä yhtään, niin, puhutaan Suomesta.
Ai nyt se itse ihme, että ruvennut haukkuun muun haukkuun. Saanko sanoa väliin jotakin? Yeah. No, antaa tulla. Saanko sanoa väliin jotakin? Joo, tota, niin voiko sä, Tapsa, sä huudat, sä alat huutamaan, että mikä sun on, kun sä oot noin raivoissasi? Niin, no, mä oon vähän ihmeissäni siitä, että mä tuun tänne lähetykseen ja sitten tänne raahataan Venäjän informaatiota ja perusteettomia väitteitä levittäviä miehiä ja sitten he alkavat solvaamaan minua. Niin kyllähän siinä nyt vähän niin kuin pinna kiristyy. Mutta no mä se kun haastaa sun mielipiteitä, niin mitä niin. Onko se sun solvaamista? Eihän hän haastaa mun mielipiteitä, vaan mun olemusta. Niin, se on kyllä totta. Niin. Se on kyllä totta. Et siinä kohtaa, jos mä sitten vähän aggressiivisemmin argumentoin asioista, niin mun mielestä se suotakoon minulle. Mutta mä en siltikään vajoo henkilökohtaisuuksiin. Se sitten purkaantuu se mun ärsyyntyminen joo. Näistä asioista puhumisella. Huhuhuh, Tapsa on tehnyt kunnon itse tutkimusta. Ei kaikki nyt tosissaan tarvitse ottaa, kuuluu tähän showon. Niin, no. Junnu, pitääkö se olla päkkiä? Tällähän vaaditaan Tapsaa ulos sieltä. Joo, sehän on hyvä argumentti kanssa heittää. Bodycatti sama. Demokraattis. Tapsa äänestetty monta kertaa, jengi haluaa, että niin. Se on täällä. Ja tässä on se syy. Ja mä edelleen niinku pyytäisin... Mutta Tapsa, sä oot ihan hyvä jätkä, ei mulla mitään sua vastaan, mutta nyt vähän tota niin kuin... Vähän tota niin kuin, jos voitaisiin rauhoittaa tätä niin kuin... Ja sitä paitsi mä yritän nyt katsella tätä chattia, mä sain tän auki tän. Millä tavalla niin kuin pitäisi rauhoittaa? Mitä, onks mä jotenkin toiminut epäkunnioittavasti tässä niin kuin sun henkilökohtaan? No kun sä huudat koko ajan ensinnäkin ja sit sä... Niin eli mun pitäisi nyt olla pystyt... tässä, ottaa kaikki kritiikki, mikä muhun kohdistuu ihmisenä vastaan, pysyä aivan täysin rauhallisena, samaan aikaan ei hyökätä sinua kohtaan, ei Junnua tai Slimmiä, ja rauhallisesti esittää nämä asiat. Minä olen ihminen, en pysty tähän näin, ja tämä nyt purkautuu sillä tavalla, että minä vähän aggressiivisemmin väittelen näistä asioista, tai ääneensä mun saattaa nousta. Mutta itsehillintäni ei ole pettänyt siinä määrin, että alkaisin kritisoimaan sinua sinun ulkoisista piirteistäsi tai... ylipäätään elämästäsi tai niin kuin profiilistasi. Niin, mutta okei, mutta siis kun sä oot esimerkiksi, mä yritän sanoa jotain, niin sä keskeytät, mä ehdin sanoa 5 sanaa, niin sä keskeytät heti, että niin. Se on niin kuin hirveä. Okei, mutta onko teillä niin kuin Junnu ja Slimmi, mitä te haluaisitte sanoa? Sanokaa te nyt välillä jotain. Joo, no tuossa tuli se isoin kysymys, oli just toi venäläisten syrjiminen täällä. Suomessa noi tapaukset, ja sitten... Löytyi 3 yksittäistä tapausta. Valtiotasolla ei löytynyt mitään. Lehdistötasollakaan ei löytynyt mitään. Ei löytynyt mitään rasismia. Eli tämä asia on käsitelty. Jos Johanilla on jotain argumentteja tätä vastaan, niin kaikki niinku pöydälle nyt. Se on nyt se taas, mitä selviää. Mutta Tapsa, sä kyllä aluksi periaatteessa... Täällä kysytään, miksi Tapsa on vihainen. Sitten Tapsa, sä kyllä aluksi sanoit tämän desantiksi, se oli kyllä vähän henkilökohtainen. Ei, kun mä kysyin, että onko se desantti vai dosentti. No, mutta ajattelin, jos mä kysyn sulta, että oot sä homo tai hetero. No, sitten mä vastaan, että mä olen hetero, ja sitten tää asian käsitellä. Totta. Mä unohdin, että mä en ole Itä-Helsingissä, ja se olisi käyvä ihan erilainen. Ja haluan pahoitella tätä Johanilta, josta mä loukkasin itse pidän tätä humoristisena niin kuin avauksena, kun sulla on kuitenkin Twitterissäkin muistaakseni semmoisia kuvia, missä olet AK-47 ja Venäjän armeijan uniformu päällä, niin sen takia mä niin kuin kysyin tätä kysymystä. Ei se pidä paikkaansa, että mä olisin Venäjän armeijan uniformu päällä. Mikä armeijan uniformu se oli? Siihen itse asiassa taitaa olla suomalainen maastopuku, tai se on tota... Se on itse asiassa semmoinen kuva on todella, missä on AK-47, mutta se, mä voin tässä yhteydessä paljastaa, että se kuva on otettu Puolassa. Okay. Se on otettu Puolassa, okay. Joka on varmaan yllätys, koska mutta niin, joo, siis siinä oli kyllä ihan suomalainen semmoinen reserviläisämpö ja uniforma muistaakseni. Okay, ja sitten se oli tämmöisessä tapahtumassa, jossa oli oltiin Puolassa, siellä oli, monet oli pukeutunut eri, siellä on myös historiallisia noita uniformuja, mutta katsotaan tätä chattia vähän tässä. Niin. Hei, mä halusin kysyä sulta täällä Body sanot, puhukaa venäläisten kansanmurhasta Ukrainasta, mitä se tarkoittaa? Joo, no se, jos me puhutaan niin virallisesta terminologiasta, niin tosi mielenkiintoista, Helena Viitikainen muuten kirjoittaa tähän väliin, mä vaan sanoin, että jos mä... kelaan sitä vähän. Että
että Suomi on rajoittanut. Itse asiassa tuosta venäläisten, me voitaisiin katsoa se, että se Venäjän viimeinen nootti, minkä Venäjä antoi Suomelle. Katsotaan se. Siinähän oli siis tästä venäläisten huonosta kohtelusta. Katsotaan se tähän väliin. Se on nimittäin tämä sama sivu, tämä Jet News Press. Mä laitan sen tänne juuri nyt. Lue Venäjän hurja nootti sanasta sanaan. Niin katsotaan näitä virallisia. Mä voisin heittää sen tuohon chattiin, jos mä pystyn. Katsotaan se. Mä sain sen auki. Ja heti kirjamainos. Joo, se on tuttavasti. Mitäs täällä sitten, vai haluatko sä lukea meitä vähän? Joo, mä en itse pysty vähintään 5 minuuttia. Mun täytyy tilaa tässä kana. Mitä ihmettä on tapahtunut? Nyt on jotain outoa tekeillä. Täällä on 2 ihmistä huutaa samaan, kun on tapsa ulos. Ja 2 huutaa tapsa kruunu. Ja heillä käy niinku mitään perusteita. Joo, mulla on toi. Tuossa nyt vähän, katsotaan toi. Natsiyksilöt ovat ampuneet huvin vuoksi Summan mutikassa siviilikohteita. Katsotaan toi. Joo, mä en pysty tuotas nyt. Tapsa alistaa Venäjää kuin rokkaa aikanaan. Tapsa kyllä vie tätä 100-0 lukee. Tapsa on kingi. Joo, mutta odotas, mun täytyy pitää pieni tauko. Mä en pääse mun kanavalle sisään. Hetkinen. Alfa Tapsa laittaa Zeta Zolom. Tapsa lähde menee. Tapsa opettele keskustelemaan. Tapsa leveli Fight Night. Tapsa on pelle. Nyt noi Tapsa-botit veke. Tapsa on suojelupyhimys. Ei. Jumalan pilkkaa sanoa tollasia asioita. Katolisessa kirkossa on pyhimyksiä. Tapsa vetää ryssiä kuivana kakkoseen. Rasismista. No, pidetään sitten pian tauko tässä. Joku kysyi, että mistä noita lippiksiä saa? Mä en tiedä, niitä vaan ilmestyy mun kotiin. Ja tää on muuten ihan fakta. Hei, nyt ruvetaan painamaan leveli F35. Se olisi kyllä hyvä. Mä otan tämän puhelimen nyt tästä. Leveli puhelin. Telegram pitää aina hakea tähän käsiin. Baby, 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 Ja chatille vaan niinku sanon sen, että siis mä luen kaikki kommentit, joita jätätte tänne levelijaksoja alle. Eli jos te koette, että teillä on semmoinen hyvä argumentti tai muu mua vastaan, niin laittakaa sinne kommenttikenttään, niin voin lukea sen. Ja sit jos te jauhotatte mut, niin hyvä niin, teille. Niin, laittakaa meille niitä kommentteja koska sinne, niin mäkin voin vastata. Niin. Lähetyksessä voidaan. Mut jos te sanotte, että Tapsa ulos ja ei kestä tuota natotusta, niin se ei ole niinku, mä oon pahoillani, että me joudun kertoa teille tämä asia, mutta se ei ole niinku minkäänlainen argumentti. Vaan te pitäis esittää niinku jotain perustelua siihen asialle. Et kertokaa, missä mä asioissa mä oon väärässä. Teillä on satoja tunteja materiaalia, missä minä puhun julkisesti täällä levelissä. Käykää ne läpi, kertokaa, että missä minä puhun väärin. Siteratkaa se ja osoittakaa mut vääräksi. Mutta jos te vaan huudatte, että Tapsa sitä, Tapsa tätä, NATO-botti siellä tuolla, ei jaksa kuunnella,
niin se osoittaa, että te olette vajaa älyisiä, että ette kykene vuodostamaan minkäänlaisia argumentteja tai päätelmiä teidän päässänne. Ja se on teille varmasti raskasta, koska Junnu edelleen haluaa pitää mut täällä lähetyksessä, ja sit mä vaan jatkan täällä puhumista, ja niin kauan kunnes joku osoittaa, että mä oon väärässä, sit mä vaihdan mun mielipiteen. Mutta tähän asti te ette ole pystynyt siihen, ja se on totta kai surullista, että vieläkin sit jatkatte täällä saman linjalla, mutta ehkä joku päivä, niin joku teistä pystyy muodostamaan jonkun kohtalaisen järkevä argumentti, minkä perusteella mä sit muutan mun toimintaa. Ei sitä koskaan tiedä. Ja mitä tulee tähän päälle puhumiseen, niin se voi olla jonkun mielestä huono asia, mutta mä itse valitsin sen nyt tähän lähestymistavaksi sen takia, että mä oon nähnyt tarpeeksi monta väittelyä, missä ensin toinen osapuoli pajattaa 5 minuuttia putkea keskeyttämättä tekstiä omasta päästään ilman minkäänlaista faktantarkistusta. Ja sen jälkeen toinen osapuoli tekee saman perässä. Ja sitten vaan vaihdetaan näkökulmia, mutta kumpikaan ei pureudu siihen, että mikä on totta ja mikä ei. Joten nyt tässä väittelyssä mä lähdin sille linjalle, että me käydään nämä väittämät läpi, ettei tänne pääse valheita sekaan. Ja se oli se lähestymistapa tässä päälle puhumisessa. Joo joo. Okei, kuuletko mä nyt? Joo, hyvin kuuluu, hyvin kuuluu. Kuuletko mä näin? Joo, kuuluu. Joo. Nyt, joo. Niin, tota niin... Joo, onko tässä joku, onko tässä joku viive, koska mulla oli toi, no niin. Joo, joo, mutta mun mielestä, jos meillä on niin kuin mielipiteet hirveän kaukana toisistamme, niin kuin meillä varmasti on hirveän kaukana, niin ei meillä ole mitään muuta lääkettä siihen, mutta kun me aloitetaan ihan rauhallinen debatti sillä tavalla, että sä puhut niin kuin 5 minuuttia, sä puhut tietyn niin kuin, tietyt tekninen asiat, mitä sä haluat puhua, ja sitten sä annat mulle puheenvuoron, että eihän silleen voi... Niin, argumentoida, että vaikka se olisi sitä mieltä, että kaikki mitä mä sanon, niin se on jotain disinformaatiota, niin et sä voi koko ajan niin kuin keskeyttää, että se on niin kuin se pointti. Niin, meidän täytyy pyritään... kuitenkin niin kuin tehdä silleen, että... Hapsa väittelyä. Niin, että täytyy tehdä silleen, että... Joo. Mikäs tuo kissan nimi on, hei? Toffe. Tämä levelissä pyritään niin kuin selvittämään totuus. Ja sitten jos joku ei puhu totta, tai on epäilys, että joku ei puhu totta, niin sitten se niin kuin selvitetään. Ja mä en näe niin kuin mitään järkeä siinä on, että me kumpikin puhutaan sun kanssa omaa totuutta toisen kyseenalaista, mutta kumpikaan ei muista, mitä toinen on sanonut. Vaan se lähtökohta pitäisi olla se, että mitä sanotaan pitää paikkansa. Ja jos toinen valehtelee tahallaan tai tahattomasti, niin sitten se pitää pyrkiä osoittaa vääräksi, jotta se keskustelu on hedelmällisellä pohjalla. Jos me keskustellaan silleen, että meillä on niinku argumentit ei perustu totuuteen, niin se on ihan se ja sama, mitä siinä pajatetaan. Ja sen takia mä keskeytän, jos mä en ymmärrä jotain asiaa, mitä sä sanot, tai mulla on epäilys, että se ei pidä paikkaansa, niin sitten mä keskeytän ja pyydän sua tarkentamaan ja osoittamaan, että se on totta, että me voidaan mennä eteenpäin siinä väittelyssä. Koska mä en jaksa täällä sellaista, että kumpikin saa valehdella, mitä sylki suuhun tuo, ja sitten katsoja päättää, että kumpi valehteli paremmin. Tai miksei vaan, kun jo molemmat sanoo oman versioon ja sitten jengi. Niin, mutta kun tulee niin paljon informaatiota, mikä nyt... No niin, hän lähti. Tämä on hyvä, koska meillä ei loputtomasti aikaa, meillä on vielä Junnu uutisia. No niin, jatketaan Junnu uutisia. Nyt mä pyydän vielä niin kuin Suomen puolustusvoimilta ja Supolta, että lähettäkää nyt joku muu mies tekemään näitä hommia, että teille ei rivikansalaiset tarvitse väitellä näiden ihmisten kanssa. Mitä, sinä Tapsa vai?